Muistuttaa gameplay. Ihmiset näki kuinka vammaisia me ollaan. Mitä vittu sä kirjoitat? Niin, totta. Perkele! En! Oho, mitä? Nyt mennään ettis. Mep. Joo. Eikö mukaan? Mun täytyy kohta katsoa, onko mulla. Jep. Mitä vittua? Odota. No mä tiedän, tää oli eilenkin täällä. Siisti! Miten niin ei oo? No haittaako se? Mä voin tulla niin kuvia aina silleen jalaa! No entäs kun se tehtyis, kun piti poseerata? Ei viitty. Niin on aika tyhmältä näyttää, mutta... Mä olen koneella turin. Niin mä otan puhelinta, kun mä tarvitsen ladata siinä akkua. Vitsi, tää näyttö on kirkas. Ei, oho, väärä. Jee, sain! Lisää vettä täytyy. Kun ei oo. Sä saat sen hevossuojan siihen. Mistä kohti ollaan? Mä katon sitä. Vois mä mennä tonne alas? Pitää. Pitikö mun tulla tänne alas vai pitikö se olla siellä ylhäällä? Minä tiedä. Sitten se kolmannes voi olla tää hydrojuttu. No mä muista. Mä just menin jos, miten sä ei hyväksynyt sitä? Minä tiedä. Sun peli on niin outo. Niin näköjään on. Se on kyllä havaittu tänään, kun sä oot sukeltaa noissa maan sisässä varmaan niistä tullut. Yllätys. You find water! Yay! We found water! North Angel, we are happy! So hauskaa. Ja sain joku hienon takin. Just. Minkälaisen? Se on tää orange, siis tämä. Toi joo. Onko se semmonen kisatakki? Raadin plus 2 jumpi, 1, 4, 3 plus 4. Kisatakki siis? Joo. Mitäs nyt? Ota, minä rakennan tämän tänne. Sille. Ui. Mitä? Oitpä nähnyt, kun mun hevonen lenti. Just. Mitä se tuli nauhalle? Mä filmasin, ja vittu se lenti. Jaa. Mulla on tänään vaan 2 tehtävää ihan... Hemmettisti noita on repuutattu näitä. Mä pääsin katsomaan paljon mulla tänään kuesti. 2. Professor X ja sitten Gretchen kuesti. Ei vittu, mä hävetä kun tää jotain silleen poing. Silleen poing. Kun se kaivoi just ilmeisesti sitä vaan silleen. No niin, mä vähän silleen wii. Ja mä menisin rakentaa switchillä tän tallin tänne. No sehän on kannattava idea. Ja sulla kuuluta, nyt ei kuulukaan enää. No mitä ihmettä? Ei enää kuulu. Joo. Ei, et jatko. Miksi en jatkois? Ei, miten se kuulostaa aika tyhmältä? Ei kuulosta. No okei, jatka.
Hue siellä ja hue täällä, siellä hue täällä hue, joka puolella hue hiiala hei. Hiljaisuus. Mhm. Näinkö näille päästä? Joku täällä laittaa yhden laudan kiinni. Ei vitsi näyttää rumalta. Mitä? Siis kun tää rakentaa, niin tää oli alkupohja häiritöön ruman näköinen. No mä saan sen nähdä huomenna sitten. Et sä rakentaa talia vielä? Ei kun mulla on jäänyt yksi päivän välistä tekemättä näitä, niin mä saan sen vasta huomenna. Siis se näyttää, kun siinä näitä kankaita vielä päällä, se näyttää ihan hitohölmöltä. Joo. Tulikohan seuraavaksi muuten se pallo sitten? Tulee. Mikä siihen tulee? Pallo. Oh my god. Nyt mulla on se tallitus. Okei. Voi hoitaa hevoset sitten, jos tarvii. Onko se seuraavasti se pallo sano mulle? On se pallo, mä muistan sen ulkoa. Mutta ei se toisella tyypillä jo. Onko? Tulee se järkeviljatoki tänne vai? Sitten tulee se yksi kauppa, siis missä se yksi zombi on. Ai niin se joo. Eiku. Sitten tulee kans se Igor. Niin se Igor, joka johonkin sillä varastosta. Sitten tulee sen jälkeen tulee arkeologiset. Niin jo tosiaan. Niinhän se olikin. Jos nyt ihan oikein järjestyksen muistan, että mä epäisin, että se ilmapallo tulee nyt. Oliko sitten tulee se Igor quest ja sitten that's it. Joo. Mutta mennäänkö me tekemään Mikkä Deilit nyt vai mennään tekemään? Sain 2 questia lisää ole. Voi elämä. Ei mä sain nyt se Igor questi. Oikeesti? Joo. Really? Kyllä. No lähtee sitten nyt. No tuletkin vaikka myöhemmin nämä 2 questia. Joo. Nyt meidän pitää kouluttaa. Mennään kouluttaa. Ja sitten me tehdään ne druidit vai? Niin siis joo, tehdään se rasse eka ja sitten tehdään se... Okay. Tai mä näytän sen reitin teille. Mä sitten sulta. Joo. Mä oon jotenkin, kun juoksen tässä ympäristössä, mä menen johonkin aina, sitten mennään tulla kotiin. No niin, tää on oikeesti vaikea. Mä näytän sen reitin, koska se on nyt erittäin vaikeasta ja monikaan ehkä saa tietää. Mutta ihan yksi reitti olemassa, tää reitti kannattaa käyttää. Mä vahdotan seisomaan, mutta tulee mun päälle! Oi vittu! Siis tää yksi osuu, mut se ei oo ottanut sitä. Nää tulee mun päälle, nää tulee mun päälle, nää tulee mun päälle, nää tulee mun päälle, menkää pois, menkää pois, menkää pois, menkää pois. Ei, nyt mä oon jumissa! Mä oon jumissa! Ne sai mut! Onnistuin välttämään sen. Good. Siis se oli just lähellä, että se mens osua, niin just kiinnitti raviin. Oi vitsi, ei ole hyvin. Onko sulla vielä paljon aikaa jäljellä siinä? Reilu puolet. No. Kyllä sitä menisi tälleen. Mistä se yksi tulee? Se tulee tuolta. Mä otan, että meille tulee ne seuraavat vaiheet tässä. Mä en oikeesti tykkää näistä yhtään. Lopu aika, please. Nyt aika loppuu. Jes, aika loppuu. Mä pääsin sen läpi. Hyvä. Sain filmattua, miten mä tein sen. Good. No niin, missä sä oot? Mä oon tässä instruktorin vieressä. Mä en näe sua. Mennään vähän... mennään sinne, missä on se spiraali. Okay. Hyi! Ja mä kuvasin vielä. Ei se haittaa. Nää menee YouTubeen. No, mitä se... No hyvä, mä tekee niitä kuuesteen nyt. Joo. Nähdään sit. Tois ihan justi 11 level, joopa joo. Ei sulla ole yhtään raseja. No ei. No ei sitten. Paitsi Boniersa, mutta sä et voi tehdä sitä. No en voikaan. Kiitos muistutuksesta. No et voi kyllä sinäkään. Niin, vielä. Onko sulla muuten vieläkin se kuestina? On.
Oikeesti? Joo. Ja mulla... Ei vittu. Kun en mä oo ostanut vieläkään ponia, kun ei oo vittu varaa. Ja mä myin mun omani. Niin. Ja se mitä? Voisin mä tuu ostaa yhden Chico, mikä Chikue, tai mikä... Jingle teakue. Singon tekakue. Hue hue. Hue hue. Voisiko Chico... Singon tekakue. Hue hue. Mietin nyt. Ei näin. Tulee mieleeni. Tiedätkö kato? Tuossa menee se... Kun mä saat... Olis sä ostaa jommankuvan niistä edes? Mä en tiedä itse Miksi asiassa. vois ostaa jommankuvan niistä? Vois, mut milloin rahaa, niin siitä ei tiedä. Ostetaan joku Tai kerta. voisin tyli nyt säästää rahaa poniin, Pois. koska ne ei oo niin kalliita. Ei niin. Ostetaan joskus oikeesti. Ehkä johonkin asti. Hii! Noniin. Hey, you are back. I am back. Pitää kerätä nauloja Konradille. Se niinku ikäosa. Mitä? Mulla on 6666 3 silingiä. Ei. Joo. Sä teit sen tahallasi. Siis tässä quest tuli vaan 5 S. Aivan. Tiedätkö mitä mä vihaan tässä tän pelin NPC:ssä? Mä oon kyllä sanonut tän sulle, mutta sanon sen uudestaan. No, Ne ei osaa tehdä itse yhtään mitään. ei niin. Mä oon ihan... Ainakaan ei jaksa hakea sitä rannalta jotain vanhoja nauloja. No niin. Siis on meidän pitää niinku tehdä niitä. Niin, me pitää tehdä kaikki näiden puolesta noilla toisella elämää. Niin on silleen, joo me vaan hengailla tässä. Joo, mutta on mukavia työ, mutta me vaan postiin jotain muita tekemään. Niin. Mhm. Huomenna mä saan hevosen käymään. Jee. Mä olisin sanonut tänään, jos mulla ei olisi jäänyt se yksi se lapissin hakennen välistä. Niin. Mutta jäsit. No, vahingossa. Ei voi mitään. Ketä ei kiinnosta. Ja Näin vaan. kiitos. Älä hän. Anteeksi. Mä en tykkää nähdä, että mun hevosen XP-palkki on melkein täynnä, mutta joo, ja mä en voi tehdä asialle mitään. No mulla se ei edes täynnäkään. Mulla se on vieläkin ausa. Mä saan huomiset yli 10 levulle. Niin. Moi. No ok. Mitä? Moi. Jaa, sä oot siellä. Oho. Pitää mennä tekemään Robilta quest. No. Mitä sä teet? Syön. Mutta tästä... Kuulostaa siltä, kun sä olisit nakauttanut sormias. Niin? Ja taas mä lensin taivaalle. Ainoa. Aina jos mä hyppään silleen tietyllä lailla tohon aitaan, niin se aina silleen... Meni ihan tyhmäsi. Mhm. Kiva nimi Lila Pinedaughter. Lila pähkinän tytär. Mhm. Joo. No, en halua dissata. Ei te menetistä. On niitä oudompiakin nähty. Devoras Sportdal. Sportfall. Spor? Swordfall. Aa. Miekka. Ei kyllä vittu. Ei vittu, mä otan kyllä traikuppin tai mä jaksa juosta. Ei. Nyt sä saat mukkarin questin. Ai sait itsellesi. Saan. Aa. Käy kattoo sitä mun arabiaa. Se on niin ihanen näköinen. Niin joo, siellä pintassa. Joku rebel se on, mä en tiedä mikä. Missä se Grace on? No, sä sanoit, että sen nimet tulee Ultra Rebel. Eiku niin, ei kun Anti-Rebel. Jaa. Poni oli Ultra joku. Niin joo. Taas mun pitää seurata jalanjälkiä, voi että. Hetkinen.
Ja nyt mä saisin Smuggler Questin, mutta mä menen tekee toisen... Mut mä menen tekee Cold Hillsi. Eiku siis Cold Hillsi se questi, mä menen sinne valeen. Okei. Kautta niitä koneja. Ei vittu. Tai sitten... Kato, Cold Hillsi lauttaa vielä täällä. Oh my god. Jos jostain niistä päättää, niin sitten on joku normi point. Kierret ja muut, mä senpä selossa alas. Kiva. Sitä ei saa hirveästi se mun näyttö. Nyt kameralla voi sanoa, kun ei saa kameralla, se on näyttö. Näyttö tärisee sika paljon. Voisin katsoa paljon mulla se kalastusjuttu vaan. Mulla se on 305 varmaankin. Mm. 310. Ootas mäpä katon. Olikohan mullakin 310? Mä en nyt muista kumpi se oli. Joo, mullakin on 310. Nyt on samassa kohdassa. Joo. Se on hyvä, me ollaan jossakin samassa kohdassa, me voidaan jatkaa sitä yhdessä tyyliin. Jeps. Ja taas tuli Confused Tomorrow. Ja nyt mulla ei mitään questia, mutta ihan hirveästi repuja. Älä niitä nyt, kun mulla on vielä questia tekemättä. Like it with Sun Circle, en voi tehdä mitään. Rose Garden. Hei, tee Garden ja AAN teilit. Ja etin niitä tähtiä. Niin on ne tähdet, mä voisin kyllä etsiä. Mä otan sitten vielä tämän pikin. Paitsi, että mun pitää katsoa, että onko mulla Goldista vielä jotain löytämättä. Varmaan on. Sulla oli sieltä ruiniitulta oli. Golden Hills oli jo 8/10. Sulla... Mä ainakin tiedän, missä se yksi on. Se on siellä noiden luona. Niin ja toinen oli siellä Ruitsi Chirkolilla, mikä olikaan. Se, mikä oli siellä linnupeläytimin luona. Vai se kirkorauniot? Niin. Mä oon hakenut sieltä sen jo. Ajatpa. Joo, mä hain sen eilen. Sitten sulla on 2 sieltä noiden luona varmaan. Ei siellä ole 2. Onhan. Siinä montussa siellä, missä on se violetti juttu. Jaa. En tajunnut, mutta selvä. Siis siinä Otkin ruodilla kun mennään, on niitä pusikkoja. Niin siellä piikkipusikossa 1. Ja siellä piiluona on se toinen. Joo. No niin. Let's go topi. Jos mä lähden täältä, mulla on 70. Sitten mun pitää hakea vielä ykseltä Nilmeriltä ja sitten 4 vielä Dinovalloista. Ei paha. Ei paha. Kyllä mä saan ne nopeasti. Niin. Sitten sen jälkeen mä teen jotain. Vaikkapa Gardenin teilit voisi. Ei vitsi mä puhun. Mene nyt siitä. Hevonen, lopeta. Ei hitto, mulla on taas tää, että se menee sivulta sivulle. No niin, nyt se loppuu. Nähti muuten aika jännältä, kun meni tolleen. Mä otan tulla Raikun Jasperille, kun se on niin paljon lähempänä. Ok. Todi. Koska hinnat halventu, joka on hyvä asia. Aina kun se Smuggler oli tuolla. Ei vittu, mä unohin. Perkele. Tää lähti uimaan vähän. Missä menit? Vitus sä menit sinne? Joo, okei. Penkki. Joo, okei. Menin penkin läpi, selvä. Kaikki on niin selvää. Oho, kivi. Jumitun kiveä tai johonkin muu. Totta kai. Aina pitää olla. Niin. No mitä sä uit siellä hain kanssa? Mitä sä uit siellä hain kanssa? Kuulostaa jotenkin niin tyhmältä. No mitä sä uit siellä hain kanssa? Se niinku tyyli huvikseen No kuiskenteli. joo, se oli tässä vedessä sitten yhtäkkiä siinä hai tuli se vaan ui. Senkaan. Silleen ui! Niin, mä en kyllä ihmettä, jos toi kyllä hullu mies tekis niin. Se on niin muutenkin niin outo. Niin miksipä se ei olisi nytten. Niin.
Moi Susi. Moi! Löit ruomaa. Kive! Bam! Mitä vittu? Okei, oot ihan ok. Saarnatuks vähän sekoile osa 2? Osa 501. Eiku niinpä se olikin. Jep. Ja missä täällä on se tähti? Missä täällä on Old King? Se on siinä missä niitä... Tiedätkö missä niitä piikkijuttuja siellä, missä menee sen piiluuksen, on se yksi kuilu vähän niinku semmonen. Siinä on niitä piikkipuskia, niin siinä on. Ai tässä joo. Joo tuolla. Tuolla joo. Se on helpossa paikassa. Se näkee heti tyyliin. Mulla on 69 Any new redeem code. Tää? Any new redeem code. Eikö ne osaa Niin, no ei oo oikein enää. No ei ole. Fashion Week taisi mennä jo. Se koodi. Mikä? Se Fashion Week 200. Joo, se oli vaan viikonloppuna. Mä unohdin laittaa sen Susalle. No ei haittaa, ei sillä ole varaa, kun se ei tarvii sitä. Niinpä. Ei se tarvii. Sillä on 300 jotain tyyliä. Niin. Eikä mä silloin muutenkaan käy, niin ei se mitään. En mäkään se mun toisella tyylillä enää hirveästi. Et niin. Koska tää tykkää... No vihdoinkin mä pääsin tänne ilman sitä, että se meni tonne Mars johonkin juttuun. No niin, mä oon löytänyt Goldista kaikkia, mulla on 70 tähteä, joo. Hieno. Siinä kun menee sinne, missä se vetää, siinä on semmonen lanka, mitä kautta pääsee pois. Mikä lanka? Siinä on semmonen ohut naru, mistä hevonen kävelee ihan silleen smoothisti. No mä otin jo pikapissa yölle. Ai jo. Ei vitsi, tuossa menee se uusi. Tuossa yksi Shadow Hoosin jäsen. Zelda Pinelli. Niin se oli ennen Shady Rosesissa. Niin se on just se tyyppi. Sähän sanoit, että sä haluat Shadow Hoosiin. Joo. Ilme kun se pääsi. Tai sit se oli ollut siellä ennestään. Niin no. Mä menen nyt tonne Ladevillakeen. Ja mä otan YouTuben esille. Selvä. Miten se onks taas tippu sinne veteen? Snip, why is this happened to me? This really isn't my day. All Stars in Octopus. Dinno. Joo. Mitä sä lähit uimaan? No en tiedä. Siinä kyllä nyt uit sitten, en minä suotu auttaa. Joo, nyt pitää ottaa huomiseen. Nyt mulla oli Dinovalla sinne 2 vitun kuestia. Joo, mä vihaan niitä. No niin, nyt taas vaan. Nyt on täällä Edin luona. In by the bridge. Talk to Igor. Ei mun tarvitse tonne varastoon. Mä en vie mun hevoselta hirveesti. Se lähdee, kun se haluaa syö mun hevosen vittu. Siellä kuljetaan autoa angsti musinaa mutinaa. Mistä? Tuolta varastolta. Ja tähän auton viereen. Ainakin yhden tähän on löytänyt. Vielä 2. Sä voit katsoa sinne. Ole hyvä. Pitikö mun mennä tonne? Igor! Vitun Igor! Perkele! Igor! Jahan nyt nää äänet on hito hiljaisella taas. Mutta mennä toiselle puolelle karttaa. Tai siis tätä Dinovalleita. Koska se on se yksi paikka. Tämän kyllä muista, mutta mennään nyt sinne. Tuolta kahisee. Okei.
Ihan aina tapaa saada mikkiin hiljenemään. Mhm. Tää Eni vaan spinnaa tässä näin. Se teki sellainen, että joo nyt on spinning time. Spinning time! Pitäisikö mua kiusata vähän sitä? Ei se huomaa sitä. Mä vähän leikin sille. Vai sillä? Siis sille, että se spinnais niinku silleen jännästi. Niin joo. Siis se äsken se oli silleen you spin me right now, wreck. Eikö mitä se menekään, en mä tiedä. Et sä osaa laulaa. Miksi mä ootan niitä, että arkeologisia tulee? Sä tykkäät niistä? Mä tykkään niistä. 3 questia! Hihi. Mullakin on huomenna. Missä se oliset paikka? Vittu Igor. Suoraan niinku tonne. Juu sitten, pen. Ja vittu mulla ei oo kynää. You found a pen. Yeah. I found a pen. Forking. Okei. Kuninkaalle. Mitä mun nimeltä? No kuumat lähteet porisee kivasti täällä Dinova-valleessa. Tulee meidän perunakattila. No miten? Perunakattila. No, porisee. Pori. No niin, Nord ei se lähetä etsiä vähän tavaraa. Hei lähetä! Kytsi. Terveydeksi. Kiitos. Sinä olet vienyt minua niin paljon mannalle, että minä haluan sinun kanssa yhteistyötä tehdä. Mitä? Kai mitä? Mä oon silleen, mitä? Se what? Se what? Mä oon silleen, what's up, dude? Ja kaikki lähtee heti pois, koska sä oot niin pelottava. Koska mä oon niin gangsta, eiku mikään. Sä oot niin emo. No voi jee. Ei vittu, vielä näytetty tähti. Missä vitussa? Tää mahdoton etsiä tää tähti. No missä vitussa täällä on se yksi potato, mikä vittu onkaan? No potato. Mitä sä haluat mun vielä etsimään? Kerro mulle. Mä niinku ymmärrän missä se... Ai se on tossa. Mä niinku ymmärrän missä se ais on tossa. No missä se yksi sitten jaa? No missä se yksi on sitten? Kertokaa mulle vähän. Niin tossa. Ei kerrota. Kukaan ei kerro sulle mitään. Everyone loves cake and hot dogs. Okei. Ja tää auto Eli viereen. mun pitää mennä metsään. Hyvä. Suoraan niinku tänne. Seems so legit. No älä nyt törmää niihin puihin, kiitos Kyllä. Nanok. Nanok hei. Ei nyt oo aika tämmöseen. I want to pirtsi lockdown. Sherlock. 2 questia lisää. Mitä questeja? Näitä Igor questia. Sieltä on ihan hirveesti questeja. Nyt se käräyttää jotain. What? Vittu outoja ääniä, mutta kuulu. Se on varmaan kivaa. No ei ollut. Ai. Hän viitti. Mitä? No, tää ei suostu menemään. Älä nyt tee sellaista vallaa koko ajan. Miten se mun hevonen teleportaisi tähän näin? En tiedä. Minä en oikein ymmärrä tätä, mutta... No et sä kyllä ymmärrä mitään muutakaan. No ei. No voi kiitos. Ei ees.
Minä jätän sut sitten tähän näin. Katsot sitä vaikka rumaa punaista autoa, tekin kuplavokari, en minä tiedä. Kuplavokari. Mäkin haluan. Mä voin ostaa sulle kesällä semmosen. Jee. Jos jaksan. Mä haluan. Ja minä ostan. Jee. Tosin en halua. Kyllä ei. Osta limusiini. Joo, ostan. Jee. Niin mä meidän kahden luokkalaisille ostaa joku vitu rollaattori, semmosen missä niinku saa kassi ja semmonen missä on et niinku ne kauko-ohjaa. Kun ne painaa sitä vipua sinne eteenpäin ja se liikkuisi eteenpäin, ne haluaa semmosen. Se on ihan mahtava. Mä sanoin, että joo, mä hommaan teille kesäksi semmoset. Sitten Jimille me joku ostaa vielä kebabia jäätelöä. Mitä? Niin. Siis kun sä tykkäät jäätelöstä ja kebabista, mä sanoin, että mä tykkään sulle synttäreiksi, se on silleen, no, mä ostan semmosen rollaattorin, ton kebabrullan ja jäätelöä. Kivaa spoilaamista. Eikä? Ei. Ei sitten. Itse asiassa tähti on täällä. Sä oot ottanut sen jo. Ei, mutta kun siis se on ihan eri... Miten tommonen teleportaali itteensä? I hate Moi, searching Franke. stars. Miten menee? Mitä? Mä oon turhautunut. Se on täällä, mutta tää ei oo mitään metsää, vaikka mä oon suossa, vaikka se mitä tuossa videossa näyttää. Täältä metsästä pitäisi löytyä joku paikka, missä pääsee ylöspäin. Missä semmonen paikka on? Mihinkä sinä Frank oot menossa? Koska tää on... Löysihän mä sen paikan. Tänne sieltä. Oi helvetti Franke. No, mä oon ottanut tähän. Mitä se kahina kuuluu taas? Nyt ei kuulu enää. Järki. Kääntä huomiseen. Eikö ennen kuesteja? Jee, ei oo kuesteja! No jee! Mulla ei kuesteja enää. Mä voisin mennä